keväällä 2021 me Suomen osakesäästeissä huomattiin, että on tullut tosi paljon uusia sijoittajia markkinoille. Ja nyt tämän videosaaren osalta me halutaan auttaa kaikkia uusia ja tulevia sijoittajia onnistumaan paremmin osakemarkkinoilla ja tekemään markkinoista turvallisemmat kaikille. Mä oon jotenkin huomannut, että tosi moni haluaisi aloittaa sijoittamisen, mutta ei välttämättä tiedä, mistä lähtisi liikkeelle. Ja me haluttaisiin poistaa tämä kynnys. Yleensähän sijoittaminen nähdään vähän semmoisena niin kuin vanhojen herrasmiesten harrastuksena, mutta oli aika siistiä, että vihdoin päästiin tekemään vähän freshimpää matskua. Ja kun me mietittiin, että kuka olisi paras tähän esiintymään ja kertomaan sijoittajille matkasta sijoittajaksi, niin en keksinyt ketään parempaa kuin Kaisa. Mähän olen itse siis töissä Nordnetin asiakaspalvelussa ja mä samalla myös toimin nuorten osakesäästäjän aktiivina. Mä oon itse sijoittanut vasta 1,5 vuotta ja sen takia mun olikin tosi helppo samaistua tähän aloittelevan sijoittajan rooliin. Toivon mukaan tämä videosarja innostaa nuoria sijoittamaan ja kiinnostumaan ylipäätään niiden omasta taloudesta. Sijoittamisessa hirveän tärkeää on ymmärtää, mihin sä sijoitat, mikä on osake, mikä on rahasto, miten nämä ero toisistaan, ja kun me käydään Kaisan kanssa näitä kaikkia asioita läpi, niin luodaan semmoinen kokonaiskuva, mitkä kannattaa huomioida, kun lähtee liikkeelle. Nämä videot saattaa vaikuttaa vähän tällaisilta Kaisan My Day-videoilta. Tämä ei kuitenkaan ollut mitään tosi TV:tä, mutta kuitenkin tämä on hyvin pitkälti sitä, mitä mä oon aloittelevana sijoittajana tehnyt. On ollut samalla tosi siistiä, että on päässyt osaksi tällaista projektia ja päässyt sitten jeesaan muita sijoittajia niiden omien sijoitusuria alkumetreillä, missä itsekin on aikoinaan ollut. Ja näitä tulee kerran viikkoon, ja lokakuun lopussa olisi tarkoitus tulla ensimmäinen jakso, eli tämä on tämmöinen 8 viikon stintti. Mutta siis Tuomas, eikö Merja Mähkö tehnyt tämän siinä sen kirjassa sijoittajaksi 7. päivässä viikossa? Joo, mutta tämä on video ja ilmanen. Sijoittamisen aloittaminen ei todellakaan tarvitse olla tylsää, vaan se voi oikeasti olla tosi hauskaa ja opettavaista. Ja tuottajana mä oon totta kai todella innoissani siitä, että päästään näyttää taas kansalle jotain uutta. Ja yksi juttu, mistä mä oon aivan varma, niin tätä sä et halua missään. Tätä sä et halua missään. Tätä sä et halua missään. Tätä sä et halua missään.